Ray. Nyt tois Snapchat QA osa 2. Ja mä haluan puhua siis mun ei edellisestä, vaan sitä edellisestä videosta, missä mä meikkasin. Ja siis sen tarkoitushan oli niin kuin näyttää, että miten mä meikkaan. Ei sitä, että miten mä laitan mun naamaan. Ja siinä oli niinku tarkoitus siinä, niinku, että mä laulaisin niinku enemmän. Okei. Mulla on tullut kysymyksiä Snapchatissa, koska tämä on Snapchat Question and Answer. Wow. Wow. Okei, eka. Mitä sä tilaat yleensä Mäkistä? Entä mitä sä oot tilannut sun subin väliin? Yleensä Mäkkäristä mä tilaan tuplajuustoaterian. Ja subissa mun patonkin leipäasia. Sen väliin mä otan kinkkuu, juustoa pahdettuna, eikö siis, kun mä katsoin sitä leipäjuttua, mä oon silleen, kun mä otan ton. Ja sitten kinkkuu, sitten juustoa, sit se pahdetaan. Sit sinne salaattia, punasipulia, kurkkuu ja BBQ-kastiketta. Milloin mun kasvoi eka hius? Äiti! Onko sun sisaruksia ja mikä sun lempiväri on? Ja sä oot tosi kaunis. Ja sä teet videoita. Oi kiitos. Mulla on 2 sisarusta. Yksi 11-vuotias sisko ja toinen 3-vuotias sisko. Ja mun lempiväri on kaikki niinku sinisen sävyt. En mä tiedä niinku huomaako sitä, mulla on siniset kynnet, siniset housut, takki, paita. Aika sisarusta haluaisit lisää? PS, oot paras. Niin, ihan best. Ja tosi kaunis. Ihanaa, kiitos! Monta sisarusta mä haluaisin lisää? En yhtään, anteeksi. Mun lempipaita. Mun lempipaita varmaan tällä hetkellä. Mä en muista mitä vaatteet mulla on. Mä tiedän. Lempivaate nyt ainakin tällä hetkellä on tää Adidas takki. Paras ja ihana kaveri. Mulla on monta. Pini ja Eerin, Jatta, Tea, sit yksi. Ja haluaisinko mä vaihtaa hiusten väriä? No tällä hetkellä en, ainakaan tästä. Mut mä haluaisin ne vaaleet raidat, en latvoja, mutta raidat pois, kun mulla on niinku keskellä mun hiuksia vaan niinku alkaa raitoa, vaaleet raitoa. Ja mä oon niinku silleen, mitä teet? Mä ite niinku värjäsin ne. Mä värjäsin ne silleen niinku mulla oli keskiakaan. Ja mä värjäsin ne siitä keskiakauksesta silleen todella hienosti vaan päätä. Joten sit ne kasvaa niinku kasvaa. Ja sit ne ei niinku lähde silleen joku ikinä silleen. Vaikka sit kun on vasta niinku kasvanut silleen niin paljon. Meikkaaks mä joka päivä? Niin, no periaatteessa mä meikkaan joka päivä. Mut niinku se riippuu kuin paljon mä meikkaan, koska joskus mä meikkaan sille ihan kunnolla. Tai sit joskus kun mä en jaksa oikeesti, niinku en oikeesti jaksa. Sit mä teen vaan kulmat ja laitan vähän ripsariin. Se vähän riippuu, kyllä mä meikkaan joka päivä. Kysymys oli, että kuinka vanha mä oon ja missä kuussa mä oon syntynyt. Mä oon 14 ja mä oon syntynyt maaliskuussa. Let me give you 5 steps to the lead. Don't answer. Walk past her. Delete his number. Ape Doge-filtteri. Koulu haluaisit opiskelemaan? Jonnekin musiikilliseen niinku lukioon. Se musiikkipainotteiseen. Tai niinku... En mä tiedä onko sellaisia, mutta musiikkia. Mun lempiaine koulussa. Musiikki oli kivaa seiskalla ja mä tykkään englannista ja köksestä. Meillä on 2 koiraa, josta seuraatte mun snappia, joka tulee tähän nyt. Niin te ootte nähneet varmaan, ja mun videoissakin oli, että isompi se musta koira on Topi ja sit pienempi valkoinen on Karo. Eläisinkö koko elämäni viisaana ja rumana vai kauniina ja epäviisaana? Varmaan viisaana ja rumana, koska kaikkihan on omalla tavalla kauniita. Viime vuoden keskiarvo
oli 8,4. No on asia, mitä mulla on tapahtunut. On niin nolo ihminen, niitä on niin monta. Mut Pinjan videossa oli 1. Käykää kattoo sen, mä linkkaan sen tähän alas. Okei, siinä oli kaikki kysymykset tältä kertaa. Tilaa kanava, jos haluat vähän lisää videoita multa. Ja nähdään ensi videossa. Heippa! Mua pelottaa koskea tohon. Mä oon tosta kamerajalasta. Ekana kiinni. Heippa!